Morjesta porukka, mitä menee, mun nimi on Terho, tervetuloa Forza Horizon 4 pariin. Tänä päivänä meillä on testissä Nissan Titan. Tämmönen oikein jenkkikokoluokan lava-auto. Kuulostaa yhtäkkiä 8-mukiselta. En ole varma, onko aharettu vai onko supercharkeri. Minkä sä nyt oot sitä menos? Vaihdekaan ei ole päällä. Mutta juon nyt ensiksi ryypyn kahvista. No joo, lähdetään vähän kattoon, minkämoinen auto. Kyllä siellä hukkaportti pissahti, eli on ihan ahdettu auto. Oi oi, tämähän kuulostaa oikeasta eikä hyvälle. Hitto, tätä muuten on aika törkeen mielenkiintoinen näkymä tältä autosta. Mutta voimaa, no ehkä tähän saadaan sitä jostain lisää. Tuliko mun peräs äsken joku? What the fuck, mitä tapahtuu? Oi, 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 oi. Hienot on kyllä soundit. Oikein tästä räyheet. Joo, tämähän tosiaan tuntuu ihan letkeelle pelillä. Siitä vähän merkkejä kumohon. Speedrappiin 130. Ai, se oli vielä new personal best. Ai saakeli. No ne. Tällä voidaankin sitten vetää vähän jotain kurateita ja sun muut saakeli. Meinaspa lähtiä yhtäkkiä vispaamaan kovasti. Onkos tuolla toi merkki pahas paikas? Onko se jossain katolla vai? Olen käynyt täällä ennemminkin mun muistaakseni, ja jos mä oikein muistan, niin se on tuolla katolla. Eli tällä ei ainakaan tarvitse edes yrittää. Yrittää sinne päästä. No missä se nyt näkyy se merkki? Joo, se on tossa katolla. No periaatteessa tuosta nyt pääsis tosta möykystä, mutta ei nyt tällä kuitenkaan. Hei, mutta tässähän on jossain likellä, tuolla on influence boardi, niin lähdetään sinne, mennään tuohon joelle ja ajetaan tuon joen vierustaa pitkin tuonne päin, niin löydetään sieltä yksi influence-merkki. Mä ajattelin, että täällä ainakin pitäisi olla, täällä on ollut. Hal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 
tuntee olonsa heti paljon turvallisemmaksi. Missä se on? Ai, tänne pitää vieläkin vaan mennä syvemmälle ja syvemmälle ja syvemmälle. Sitten se on tietysti jossain puulakvassa, ettei sitä voi ikinä saada. Tuollahan se könöttää. 5000 pointsia influenssia. Okei, 149 200 boardista smashedia ja level up rank 113. Ja wheelspinia tuli siitä. Aika hauska. Nyt niin mä mieluusti kattoisin täältä jonkun semmoisen mukavan reitin, mitä voisi lähteä sitten esimerkiksi päästämään tällä. No tossa voisi olla semmoinen, niin kuin you know, te tiedätte, se on aika mukkasen näköinen reitti, niin voisi lähteä kokeilemaan, kuinka tämä pelaa tossa. Päästetään menemään tuonne hietatietä pitkin johonkin hevon vihtulahan. Koska ei tämmöisellä viitti tietä pitkin ajaa. Tämä vaatii maastoa. Nyt saadaan ruveta hyödyntämään sitä, että minkämoinen tämä, miten tämä auto toimii, miten alusta pelaa ja minkämoinen tämä on ajaa täällä niin kuin
suurin piirtein näillä seuduilla, mihinkä tää on vähän niinku tarkoitettu. No ne. Sitten ne. Great Drift. Sanoisiko tota nyt ihan driftiksi? Ei mun mielestä. No ne, sinne ne. Ei nyt ehkä ihan mikään kylän väkevin laite ole kyseessä, mutta ihan hauskan tuntuinen auto kuitenkin. Tällähän voisi kokeilla vaikka esimerkiksi vetää vähän mäkeä pitkin ylös. Tää on just sen sellainen auto, jotta pääskää tosta. Ei tunnu missään. Mäkin ajattelin, että tuo edes olisi vähän, kun tää on kuitenkin tämmönen, että kytkintä pitää aika paljon liirouttaa. Tos liikkeelle lähti ja siellä on aika korkeat kierrokset, niin mä ajattelin, että tää on ihan piece of cake, jotta... Tai mä ajattelin, että siis toi on vähän vaikeampi. Mut ei, se olikin aivan piece of cake. Näin. Sitten... Tuolla olisi ainakin seuraava influence-merkki. Tuossa palanmatkan päässä. Niin käydäänpä ottaa se sieltä sitten pois kans. Aha, se on varmaan tossa sillan alla. Okei. Miten sinne pääsis niin, ettei tapahdu kauheita vahinkoa? No sitten se istuu tuohon puuhun. Joo. Tää kiertää tosta vähän kauempaa. Tästä kohtaa. Tästähän tämä menee hienosti. Sieltä löytyy tonnin merkki. Ja mutta on koskia pitkin merelle ja... Itse asiassa tämähän toimii täällä, mutta helvetin hienosti. Tää toimii täällä muuten oikeastikin tosi hienosti. Ei täällä nyt kannata mitään tietä pitkin mennä, kun täällä voi mennä jokeen pitkin. Mä holtittoman tuntunut vain ajaa täällä joessa, mutta... Ei se mitään. Ui saakeli! Jarrusta ei ole kyllä mitään tietoa täällä veten alla. Okei, pian päästään merellä. Kyllä, tai meren rannalle. Ei aivan merelle asti tuolla ihan päässä tuota jokia pitkin, mutta no rannalle nyt ainakin. Ehkä nousuveden aikana saatetaan olla siinä pisteessä, että voidaan puhua sitä, että ollaan päästy niinku merelle asti. Tuolla olisi toi boardi, mutta ei vittu, tää ei lennä ikinä sinne asti. No ei se kyllä kaukana ollut. Ei se kyllä kaukana ollut, että periaatteessa olisi voinut tosta mennäkin. No joo, mutta katsotaanpa sitten joku semmonen, mistä me löydettäis vähän niinku vuoristoa. Vuoristoa löytyy täältä, joo. Löytyisikö tätä mistään muualta? Tuota vuoristoa oltiin jo koluamassa, mutta oikein mitään muuta vuoristoa täällä ei ole, niin melkein pakko. No, onhan tässä nyt nähtävästi vuoristoa. Niin mennään vaikka tuohon tielle ja kokeillaan siitä lähteä johonkin suuntaan, että mitenkä siitä pääsee. Hänhän on pystysuoraan seinää tuossa oikealla puolella. Otetaan sekä mennä tuonne päälle. Uskon, että menee aivan heittämällä. Joo, ei ole mitään ongelmaa. Tällä neliveto vetää. Nissanilla pääsee. Joo, eihän tässä ollut yhtään mitään. Mä meni tänne saakeli niin kuin isä eteen.
Tästä näin koko aita nurin. Mut sitten seuraava vaikea onkin päästä tuonne päälle. Ja kun sinne ei mennä tietä pitkin, vaan sinne mennään ihan kaikkea muita reittiä pitkin. Tämmöisellä autolla tietä pitkin ajaminen on jyrkästi kielletty. Näin. Olisikaan tarpeeksi väkevää mennä tästä puitten läpi. No. Täällä on kyllä... Kyllä täällä vetoja löytyy. Noin vaan. Päästiin tuohon. Sitten, pitääkö meidän mennä nyt sitten tuonne vai? Oh, damn. Elikkä tuonne päälle. Ei taas on muuta kuin sitten vain ottaa tästä ja lähteä menemään. Tuosta nuon. Ei, tää oli aivan liian piece of cake mennä tänne. Tässä ei ole niinku mitään vaikeutta. No niin, nyt ollaan top of the world ja saatiin vielä tämmönenkin täältä. Täältähän näkee jo kauas. Sitten pitäisi päästä vielä alas tuohon seuraavalle boardille. Ilman, että kuollaan. Niinku ilman, että kuoltais. Nyt jarrua siitä, juu. Kuinkahan jyrkkä pudotus tässä on, kun ei yhtään näe. Toistaiseksi hengissä. Op, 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 op. Okei, älä puto enempää, älä puto enempää. Haetaas toi boardi, sinne päästään ihan kätevästi. Varmaan... Ei antanut peruuttaa. Rupes sutimahan. No nyt vaadittaas sitä voimaa. Nyt on semmonen nousu, että nyt vaatii sitä voimaa. No, kyllä tuo tästä kun saadaan vain lähteä, niin se haetaan sitä aika kepasesti, kun saadaan pikkusen vauhdilla mentyä sen. No, ei tuntunut missään. Nyt kun ei sitä vaan lipsahda tosta alas. Joo. Sitten tuolla näyttää olevan vieläkin yksi merkki tuolla minimapista, kun katsoo, niin tuolla jossain alhaalla päin. Käydään nyt hakemassa sitten vielä se. Siinähän se on. Siinä oli yksi influenssi. Sitten vieläkin on yksi influence täällä. Onhan täällä näitä. Mä en oo täällä päin siis pyörinyt tässä pelissä, niin täällähän tai näitä nyt näyttää olevan ihan jäätävästi. Oh, shit. Toppas kerrankin kiva, kun on semmonen auto, että sitä ei tarvitse yhtään miettiä, että mihin sillä pääsee ja mihin... Ei, älä jää. Järves ei välttämättä ole ehkä paras. Mä en tiedä, meneehän tää tässä näin. Oli sen verran matala järvi, jotta tähän toimii tässä tosi hyvin. Sieltä vielä fast travelauskyltti. Näin. Okei, olisiko aika käydä laittamassa autoon pikkusen pajalla lisää potkua? Sitä voitais käydä kokeilemassa. Fast travelataan sinne ja laitetaan jotain. Siis kaikki. Kaikki mahdollista mitä saa. Sen verran, että saadaan sutimaan, niin sitten on niinku hyvä. Niinhän se kuuluu aina mennä, että... Mitä enemmän sutii, sitä parempi. Mutta aika hauskan tuntuinen auto kyllä ollut. Niin kuin sillä, että kun vertaa esimerkiksi siihen Land Cruiseriin, niin tää niinku, tässä on niinku vetoja heti. Tää ei ole semmonen niinku, semmonen nuhanen dekotin. Vaan että saman tien löytyy potkua. Näin.
313 kilowattia. Laittaa vähän isompaa mutkaa vanhan tilalle. Veikkaa, että tästä tulee varmasti aika weirdo. Joo. Joo, noita ei laiteta. Kaikki mahdolliset, mitä löytyy. Sitten renkaat, niin tuosta off-road. Enkä mä nyt leveys piisaa ihan hyvin ja noin poispäin. Se ei tarvitse. Joo, ja tommoset jätetään sitten heti pois. Eli tämmöisellä setillä. 606 kilowattia, eli noin kolminkertainen teholisäys siihen, mitä on ollut. Löiskään tyhjää. Mä vähän luulen, että varmaan lyö. Aika pösilö tuntuis, että nää off-road renkaat tommoses. Miksseikö tämä kenties sudi? Tästä saisi varmaan aika hauskaa, kun tämän muuttaisi takavetoseksi. Vaihtaa se joku järkyttävän ison moottorin tähän ja vaihtaa takavetoseksi, niin taisi varmaan aika saatana hauska. Hauska laita. Okei. Näillä ei kyllä tee näillä renkailla täällä sitten yhtään mitään täällä kaupungilla. On vähän semmoset holtittoman tuntuiset renkaat. Meesys sillä Fiatilla siinä. Speed zone failed. Tuli yhtäkkiä mieleen tossa, että tossahan on tommonen aika jyrkkä rinne tässä suoraan vasemmalla. Voiskaan sitä mahdollisesti kokeilla ylös. Ei saakeli, tässä olikin muuten tämä aita. Joo, eihän tosta nyt mihinkään pääse. Tuota niin, lähdetään sitä kaupungilta pois ja mennään vaikka tuonne. Vaikka tää nyt onkin se sama vanha tylsä vuoristo, niin mä haluan kokeilla tätä, jotta kuinka tämä toimii. Eihän tässä ole mitään. No periaatteessa tuosta kohtaa näyttää vähän vaikeammalta. Siitä voitais kokeilla. Hyvä tää kuvakulma. Ei välttämättä tuosta kohtaa. Nyt on kyllä niin pystysuora nousu, jotta no, onneksi jaksaa jauhaa. Ei. Ei oo pitoja. Kyllä varmaan voimaa saattaisi ollakin, mutta pitoja ei löydy. Se on näistä tosta suoraan ylös. Tuonne. Saakeli, sen verran on jyrkkä, jotta ei löydy renkaista tarpeeksi pitoja. Fuck! Tai sitten pitäis mennä enemmän hillitymmällä kaasulla. Noni. Ottaisiko siellä niinku pyörät kiinni? Mikä tälle tuli? Okei. Toimipas omituisesti hetken aikaa.
No tästä ei nyt päästä mihinkään tästä kautta. Mutta päästään, jos mennään tosta... tosta tonne. Sitten menee tästä niinku suoraan tänne. Sitten rupeakin olemaan vauhtia vähän liiaksi. Sitten tästä tänne. No niin, nyt ollaan periaatteessa siellä, minkä mä yritin mennä vain pystysuoraan seinään. Tuosta tuonne lujaa. Nytkö se jäi mahasta kiinni? Wee fuck. Siinä on vissi joku kivi justiin tossa. Shit. Jaksaisiko tästä lähteä? Käsijarroita josta olisi voinut käyttää. Okei. Okay. Jaksaa todella hyvin. Tämä auta. Pääskö tuosta? Tuossa on tommonen... Heittämällä hei. Olisi kiva yrittää päästä tuonne lumihuipun päälle, mutta sinne nyt ei pääse. Nää. Ollaankin varmaankin pelin korkeimmalla kohdalla. Siistiä. Mutta ei kai siinä mitään muuta kuin... kokeillaan sitten päästä alhaalle. Katon kautta. Ei tule lommuakaan kattoa. Puskuri, joo, mutta ei se ole tämän auton puskuri. Jonkun auton puskuri putos. Hyvä, että johto on. Johto oli tosi pitkä. Mutta näin. Okei. Sitten pannaan päivän wheel spinit vielä pyörähtämään. Niitä on 3 kappaletta kerättynä, niin katsotaanpas mitä niistä saadaan. Digidi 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 diu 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 pam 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 pam. No olisit antanut siihen 175 tonnia. Mä en ikinä tuunaa tätä mun äijää, niin mulle on ihan sama. Okei, okay, sitten seuraava. 15 tonnia, okei, okay, ehkä se on kivempi kuin toi RSX. Ja sitten viimeinen. Joku kova nyt. Jotain kovaa. C8. We call that Forza Edition. Custom upgrades you can't get anywhere but here. Big modifications inside and out. I don't even want to think what you'll be able to do with that thing on the road. Tuo vaikuttaa mielenkiintoiselle. Mutta nyt Tenho kiittää ja kuittaa. Kiitos, että olette mukana tsiikaamassa Forza Horizonia. Muistakaa kommentoida, peukuttaa ja tilata kanava YMS. Mä lähden muihin hommiin. Moi.